kun se on takaviistossa. Hässä voittaa aloituksia, me se pääsee tinttaamaan ja siellähän se on! Näin se on! Maalin taakse! Suomi, pelaa keskustaa Meselautoon ja se on verkossa! Peli on 3-1! Mitä mä oikein sanonutkin, niin mä haluan olla joukkueen paras maalintekijä. Ja... Kääntää Rautasen maali kurkalle, sitten on Meskäsellä paikka ja hattua päähän! 17,5 sekuntia toista erää jäljellä ja Mese iskee Ilveksen 4-2 johtoon!